Terve! Tuossa aikaisemmin tein se haukipizza ja mainitsin siinä, että filettä on vielä jäljellä. Se on ollut pakkasessa. Ja mä sain vielä sitten toisen hauen, jonka pistin fileeksi. Nyt ajattelin, että tehdäänpä semmonen vähän niinku pikaruoka. Eli jos on vaikka oot ollut eilen kalalla, repinyt vähän märkää, nyt vapisuttaa, on nestepuutosta, niin tässäpä on hyvä ruoka darraa paikkaamaan. Eli smashburgeri hauesta. Se, että miten hauki toimii siinä smashburgerissa. Eli smashburgeri tarkoittaa sitä, että pannaan se lihaa tuohon pannulle ja sen jälkeen rutistetaan. Mulla nyt ei ole sitä smashia semmoista rautaa, mutta pienellä kattilalla minä painan sen littanaksi. Ja sitten annetaan olla jonkin aikaa silleen, että siihen tulee rapsakka pinta. Eli se on semmonen niinku smashburgerin reunat ruskistuu hyväksi. Ja sitten käännetään ja paistetaan. Että miten hauki tuossa toimii, niin siitä mulla ei ole hajuakaan. Ja mulla oli ajatuksena, että mä pistän pekonia vähän sekaan. Eli kun hauki on hyvin vähän rasvainen, niin saadaan sitä rasvasuutta pikkusen siihen pihviin. Ja muuten hampurilainen aika lailla normaalisti. Sämpylät on valmiita. En ruvennut itse nyt leipomaan sämpylöitä. Kävin Lidlistä hakemaan tuommoisia jotain briossisämpylöitä. Mutta minulla on tuossa lihamylly. Nyt otetaan hauki tuolta jääkaapista. Sen pitäisi olla sulanut. Jauhetaan se myllyssä jauhelihaksi ja siihen pekonia vähän sekaan ja tehdään se taikina. Noniin, eli siitä vaan haukea tänne myllyyn ja pistetään mylly pyörimään. Nyt on hauki jauhettu, niin pistetään pekonia tämmönen. Mitähän tässä olisi? 100 grammaa ehkä. Vähän saadaan rasvasuutta. Laitan vielä tuon toisen paketin, kun tuo oli aika pieni annos. Se on tosiaan, haukihan on kyllä miedonmakuinen kala, että tässä tää pekoni varmaan maistuu aika paljon, mutta pääasia, että se maistuu hyvältä. Noin, siinäpä meillä on hauke. Nyt sekoitetaan tää silleen, että tää olisi kohtalaisen niinku sekaisin tää koko aines, että täällä olisi vähän niinku pekonia joka paikassa. Ja tuosta tosiaan, että miten tää pysyy kasassa, niin sen saa nyt sitten nähdä. Mä ajattelin, että jos mä laitan vehnäjauhoa pikkusen sidosaineeksi. Kananmunaa en nyt rupea laittamaan, koska sit se maistuu ihan vaan kananmunalta. Perinteeltä jauhelihan, tai siis haujauhelihan pihviltä. Ja minä nyt koitan tehdä tästä semmosen, että se olisi niinku haue ja pekonin makuun. Ja tosiaan smässätään se burgeri tai se pihvi, niin josko siitä tulisi hyvää sitten. Katsotaan. Laitetaan pikkusen suolaa, vaikka tuossa on tuota pekonia, mutta kala on vähän semmonen, että se kaipaa tuota suolaa. Mä laitan sitten vielä sinne paistaessa tuohon pihvin päälle. Ja pippuria kanssa, musta pippuri rouhi. Pannaan sitä tommonen. Mitähän tossa ois? Reilu teelusikallinen ehkä. Saa olla pippurin makua ihan hyvin. Siinä on sopivasti. Jes. Sekoitetaan vielä suolat ja muut tänne sekaan. Nyt se alkaa olemaan aika tommonen tasainen. Siellä on niinku pekonia joka paikassa. Hyvä. Noniin, eli taikina on nyt tehty. Nyt se kostutetaan kädet ja tehdään näistä palloja. Eli saa olla tämmönen kiinteä pallo. Meitä nyt on 5 syömässä, eli 5 koko lailla samaan kuin tuosta palloa tuossa. Hierotaan kasaan. Joo, sitä vehnäjauhoa en nyt laittanut, mutta mä nyt toivon, että tää pysyy kasassa tää tikku. Sen näkee sitten kun paistamaan alas. Eli semmosia palluroita. Nyt ei muuta kuin pistetään uuni lämpenemään, ranskalaiset uunia. Paistetaan nämä siinä samalla pannulla. Mä laitan sitten vielä hetkeksi uuniin ne pihvit silleen ranskalaisten jälkilämmöllä, niin sillä välin voin paistaa sitten niihin sämpylöihin pintaan. Jes, tehdäänpäs näin. Minä pesen kädet välissä. Noniin, pannu alkaa olemaan lämmin. Uimastaan vähän se öljyä.
kaapaluudalta pannu, niin saa roilottaa öljyä. Voita nyt en ala pistämään, koska tää on aika kuuma tää pannu. Niin se voi vaan palaa tohon. En tiedä maistuisiko se pahalta silloinkaan. Ja tässä on tää mun, millä mä smässään tuo sitten. Tää saa olla siinä vieressä otteessa. Sitten vaan tuosta pyöritelty pihvi tuohon pannulle. Tarraa aika heti kiinni. Tuo leivinpaperi väliin ja sitten vaan smässätään. Elikkä tässä pitäisi saada aika tämmönen ohkane, hirveen kokoinen. No ja sitten otetaan leivinpaperi pois. Ja tähän voi nyt sitten suolaa laittaa pintaa. Se nyt imee minkä imee tuo. Ja näyttäis koossa pysyvän. Sitten se vasta huomaa kun käännetään tää pihvi. Ja nyt annetaan sen paistua siinä. Ja se ruskistuu tuo pinta. Katsotaan minkälainen sitä tulee. Eli käännetään. Tuntuu että pinta vähän huonosti pysyy kasassa. No kyllä se jotenkuten on kasassa pysyy. Taisi olla ehkä lämpöjä vähän enemmän, ei ole vielä semmoista ruskistumista havaittavissa. No, se on ensimmäinen koepala vasta. No nyt on väriä. Mäpäs näytä. Eli siinä. Taisi olla kyllä vielä enemmän, mutta hyväksytään nyt tämä. Pihvit on nyt paistettu. Otetaan sämpylöihin väriä ja pihvit on tuolla uunissa. Mä pistin cheddar-viipaleet päälle ja sulatan ne tuolla uunissa jälkilämmöllä. Hyvää tulee. Noniin. Vähän niinku loppusuoralla ollaan tämän ruoan suhteen. Nyt on sämpylöissä väriä. Eli tehdäänpäs hampurilainen tai kalaburgeri. No niin, eli laitetaan majoneesia. Majoneesia saa olla nyt sille aika reilusti, koska niin kuin tiedätte, niin hauki on vähän rasvainen kala, eli se on vähän kuivakka. Noin. Ja majoneesina valitsin tämmösen Heinz Serious Liquid Mayonnaise, eli tää on semmoista tillistä ja vähän sinappista. Mä uskon, että tää sopii tähän kalaburgeriin hyvin. Majoneesin jälkeen niin laitetaan vähän salaattia siihen. Noin. Ja tomaattia. Noniin, ja sitten otetaan tuosta kalapihvi. Laitetaan päälle. Hyvä. Ja sitten laitan vielä suolakurkkua. Tai maustekurkkua, mitä tää nyt on. Ja sitten vielä ketsuppia. Eli niin kuin sanoin, kun tää on aika kuivakka tää hauki. Kun se on vähärasvainen, niin pannaan pikku loraus ketsuppia. Nyt tuli vähän reilusti, mutta ei haittaa. No niin, eli ensimmäinen uhri, Minea. Ja siellä on suunnilleen samat täytteet kuin minullakin. No maista. No, miltä se maistuu? Ihan normaalilta hampurilaista. Ei tää haukeakaan maista. Okei, no se oli vähän silleen ideakin, että se olisi niinku helposti syötävä vaikka rapulassa. Paljonko antaisit pisteitä, jos 5 olisi maksimi? Ehkä 4. Noniin, hyvä. Kiitos. Seuraava uhri. Ole hyvä. Pihvit on aika mega isoja. No, mielipiteen saat kertoa. Oliko hyvä vai ei niin hyvä? Mun mielestä on tosi hyvää. Tässä maistuu aika paljon tekoa. Noniin, ja se on hyvä juttu. Noniin, paljonko antaisit, jos 5 olisi maksimi, niin paljonko olisi pisteitä? 5. 5 pistettä. Kiitos Veikka. Seuraava uhri. Aino. Otahan ja maista ja kerropa mielipiteesi. No onko hyvää? Paljonko antaisit pisteitä? 5. 5/5. Kiitos. Täytyyhän sitä itekin vielä testata. Eli minun mielestä hyvän näköinen. Pihvi onnistui paremmin kuin arvasin. Eli tähän en pistänyt sitä vehnäjauhoa, mitä uhoin ensin laittavani kiinneaineeksi. Pysyy aika hyvin koossa ilmankin. Maistetaan. Kyllä hampurilaisena on erinomainen. Ei mitään valittamista. Suolaa tuli kyllä aika rajulla kädellä, kun mä pistin siihen taikinaan ja sitten vielä tuohon päälle, mutta kalaan pitääkin olla suolasta. Eli semmonen haukismäsburgeri. Suosittelen kokeilemaan.
Jos oot tehnyt hauesta jo kaikki perinteiset, eli pannulla paistanut ja kalakukot ja kalakeitot, niin kokeile ihmeessä burgeria. Ja tuo smash-pihvi, eli kun se tehdään ohkaiseksi, niin siihen tulee rapeat reunat. Antaa sitä makua, antaa tekstuuria. Pekoni on valinnainen tuohon sekaan, mutta itse laittaisin, koska se on tosiaan hyvin vähän rasvainen tuo hauki. Niin se on sitten tosi kuivakin se pihvi, jos siinä ei rasvaa yhtään. Voi tietysti vaikka öljyä laittaa sekaan tai ihan voita siihen taikinaan. Kyllä se, mä uskon, että sekin auttaisi siinä. Jos haluaa sen niin oikeasti se hauenmaa sieltä, niin silloin ehkä laittaisi öljyä tai voita. Eli semmonen ruokavinkki tällä kertaa. Kokeile ihmeessä. Palataanhan seuraavalla kerralla. Moro! Hei hei! Hei hei!